ainoa riitti, ei pettynyt aamu. Kato, ne on niitä mesimarjoja. Kyllä ne on paljon niitä on. Kalle vielä on kattu. Mä ainakin oletan, että ne on mesimarjoja. Niin. Vai mitä mustia marjoja niissä? Ei kun siinä on mustikka vieressä. Aha. Niin, tässä on mesimarjoja. Nää on mesimarjoja, nää punaiset. Niin no. Joo. Ja täällä on ollut paljon. On täällä mitään. Se on se rouva se. Niin on tämä. On ainakin tämä. Ja tämä. Tämä. Ensimmäinen. Tämä. Tämä. Niin hän. Se mummo oli pieniä. Tuolla on oikein hyvät vessat. Niin kukaan tää. Sammalta tuolta tuli.
ymmärrät, ettei käytäkään siis sitä, että se on niin keitetty, joo. Siinä niin keitetty perunat. Mä yleensä käyn, mä otan nyt maasta, niin mä otan ne kaikki, jos ei nyt ihan pitkä, mutta kunhan nyt pysytään tässä sitten, että ei toisaa kuvattu. Mut katsokaas, mikä lampi siinä on. Sitä meidän tästä. Ottaa muutama pari. En mä tällä kyllä osaa ottaa. Tää on semmoinen. Ei tällä saa.